Moi kaikki, mä oon Melissa Heikkilä ja tällä hetkellä mä oon toimittaja. Ja tänään mä en puhuttele sellaisesta aiheesta, jota mietin varmaan joka ikinen päivä. Eli kuka hullu haluaa toimittajaksi? Yksi syy saattaa olla ehkä tää. Sä voit tavata Robinin tai Benjaminin. Se on ehdoton plussa. Mut ihan oikeasti, kun miettii tätä alaa, näiden lisäksi siellä ei mene ihan hirveän hyvin. Toimittajia potkitaan joka ikinen päivä pois, koska lehtitalojen pitää säästää. Ja ne, jotka jää, niillä ei ole päätä huimavia palkkoja eikä vakituisia töitä. Ja uutisia saadaan sosiaalisesta mediasta, kännykästä, ehkä tulevaisuudessa jopa virtuaalitodellisuuksista. Kukaan ei tiedä, miltä tämä ala tulee näyttää 5 vuoden päästä. Suomessa on aika hyvä ja vapaa lehdistö, mutta monessa muussa maassa toimittajat on hallitusten sätkynukkeja tai kriittisiä ääniä vaiennetaan väkivalloin. Suomessakin toimittajat saa kuulla joka ikinen päivä, että ne on huoria, tyhmiä, idiootteja, pellejä, yhteiskunnan pohjasakkaa, joita tässä rangaista tai raiskata. Joten kuka ihmeessä haluaa tälle alalle? No, minä. Aika pitkään. Siitä asti, kun mä oon tiennyt, mikä toimittaja on, mä oon jotenkin kokenut, että tämä on mun tapa hahmottaa maailmaa ja kertoa tarinoita ja oppia asioista, jotka on mun oman kuplan ulkopuolella. Musta tuntuu, että mä ekan kerran tajusin, mikä toimittaja on, kun me piti ala-asteella tehdä pamfletti jostain meitä kiinnostavasta aiheesta. Mä kirjoitin, tai itse asiassa tein lehden, joka perustui Springfieldiin, Simpsonien maailmaan. Sen nimi oli The Springfield Chronicle, ja musta tuntuu, että pääotsikko silloin taisi olla, että Bart Simpson sai jälkiistuntoa tai jotain yhtä villiä. Ja sen jälkeen mä askartelin aika monta vuotta erilaisia lehtiä, koska tykkäsin kertoa tarinoita. Mutta jossain vaiheessa mulle tuli sellainen fiilis, että ei täällä oikeasti ole mitään väliä. Ei kukaan kuuntele mua, ei mun äänellä ole mitään väliä. Mä huomasin asioita koulussa ja kaveripiirissä ja kadulla ja harrastuksissa, jotka vaivas mua tosi paljon, mutta kukaan ei oikein tajunnut niistä mitään. Kukaan ei missään vaiheessa kysynyt, että miltä tuntuu olla nuori tai minkälaista elämä on oikeasti. Joten ehkä suurin aha-elämys mulle oli, kun liityin Nuorten äänen toimitukseen 16-vuotiaana. Jos se ei ole tuttu, niin Nuorten ääni on siis nuorisoasian keskuksen projekti, jolla halutaan tuoda nuorten ääntä näkyviin mediassa. Ja siellä musta tuntui ekaa kertaa, että mun äänellä on väliä. Mä pääsin puhumaan muille skarpeille nuorille ja kirjoittamaan asioista, jotka oikeasti kiinnosti mua, jotka oli nuorelle mulle äärettömän tärkeitä, mutta jotka ei tuntu olevan jotenkin uutisagendalla. Mun ensimmäinen lehtijuttu ikinä oli vanhojen tansseista. Mä tanssin silloin itse vanhat, ja mua hämmensi se, että miten joku saattoi käyttää vanhoihin tonnin, ja joku vaikka satasen. Niin mä kirjoitin siitä kilpavarustelusta, ja mä raotin mulle maailmalle ja aikuisille etenkin mun maailmaa ja mun ikäluokan asioita. Ja se teki siitä tosi mielenkiintoisen, koska se oli jotain ihan uutta. Nuorten äänen kautta mä pääsin myös tekemään urani ehkä mielenkiintoisimpia asioita. Muun muassa 18-vuotiaana mä juonsin suoran lähetyksen A-talkia. Siinä. Mä yritän ihan hirveästi olla pyörtymättä tuossa kuvassa. Tässä ohjelmassa me keskusteltiin siitä, miten uudenlainen mainonta vaikuttaa meihin ihan koko ajan, eikä me edes huomata sitä. Ja koska me oltiin nuoria, me kysyttiin ehkä vähän tyhmiä kysymyksiä, mutta ne oli sellaisia, mitä noi ammattilaiset tai paneelissa olevat ihmiset ei osannut odottaa. Ja se teki siitä ihan hauskaa. Vuotta myöhemmin oli presidentin vaalit, ja mä sain äänestää ekaa kertaa. Mutta silloin musta tuntui, että kaikki ehdokkaat oli jotenkin outoja ja harmaita ja kolkkoja ja etäisiä. Joten me päätettiin Nuorten äänessä, että me viedään nämä ehdokkaat outoihin tilanteisiin ja katsotaan, miten ne heittäytyy. Joten mä sain viedä Sauli Niinistön pelaa maahanmuuttajien kanssa jalkapalloa. Siinä näkyy, kuinka hyvin venyy. Itse asiassa journalismi on siitä hauska ala, että koskaan ei tiedä, mitä tapahtuu. Ja sen parhaiten sen oppii tekemällä ja aika usein kanssa mokaamalla. Esimerkiksi tällä keikalla Sauli sai pallosta päähän. Se oli tosi kuumottavaa. Mitä nuorten äänestä mä opin siis sen, että pienetkin asiat, vaikka ne tuntuu jotenkin turhilta tai kevyiltä,
Mutta jos ne on tosi lähellä sun elämää, niistä voi saada ihan uskomattoman hienoja tarinoita, niistä voi paljastua tosi isoja ja yhteiskunnallisesti tärkeitä ongelmia. Nyt kun mä oon aikuinen, niin mä oon huomannut, että toimittajan työ ei ehkä ole niin lennokasta ja hoidokasta kuin mitä mä joskus ajattelin. Mä oon esimerkiksi viime kesänä juossut karkkilalaisella pellolla näin syvällä mudassa toista toimittajaa kilpaa onnettomuuspaikalle. Se ei ollut todellakaan hoidokasta, mutta me oltiin eka uutistiimi paikalla. Toimittajan työ voi myös olla aika hajottavaa, välillä tosi sotkusta ja vähän outoa. Mutta parhaimmillaan, mun mielestä, se voi olla hauskaa ja haastavaa ja todella, todella opettavaista. Sitä kautta tapaa ihan uskomattoman mielenkiintoisia ihmisiä, kuulee niiden tarinoita ja saa uusia ideoita ja voi kertoa muiden tarinoita. Niistä ei muuten koskaan kuulisi. Parhaimmillaan journalismi voi oikeasti muuttaa maailmaa, herättää keskustelua. Ja se on tosi hienoa. Ehkä parhaimmat jutut mun mielestä syntyy silloin, kun pitää silmät auki ja kertoa asiat niin kuin ne oikeasti on. Tämä opin yhdeltä maailman kovimmista journalisteista ikinä, nimittäin Martha Gellhornilta. Mä löysin Marthan yksi ilta, kun mä podin itse identiteettikriisiä ja googlasin, että onko tässä mitään järkeä, että löytyykö mistään mitään hyvää esimerkkiä ja mallia mulle, että oikeasti että journalismilla on jotain väliä. Ja Martha opetti mulle sen. Martha oli hän siis amerikkalainen sotakirjanvaihtaja, ja hän työskenteli Vietnamin sodassa, Normandian maihin nousussa. Hän oli ensimmäisenä paikalla, kun keskitysleirit avattiin. Martha oli myös Suomessa silloin, kun talvisota alkoi. Martha uskalsi olla rohkea, älykäs ja tehdä omaa juttuaan aikana, jolloin naiset ei ihan pahemmin poistunut keittiöstä. Martha oli myös hetken naimisissa Ernest Hemingwayn kanssa, mutta ei koskaan suostunut puhua hänestä haastatteluissa, koska ei omien sanojensa mukaan halunnut olla alaviite kenenkään muun elämässä. Ja kun mä kuulin tästä, mä tajusin, että en mäkään halua olla alaviite kenenkään muun tarinassa. Joten jos mä voisin toivoa teiltä yhtä asiaa, että saisitte tästä puheesta irti, niin se olisi se, että olisitte kuin Martha Gellhorn. Pitäisitte silmät auki, kertoisitte asioista niin kuin ne on, etenkin niistä ikävistä asioista. Ja älkää koskaan olko alaviitteitä kenenkään muun tarinassa, vaan kertokaa rohkeasti omanne. Kiitos.